hyvä musa ei enää riitä. Ja se on tosi monelle artistille tosi vaikea hyväksyä. Mä kuulen jatkuvasti biisejä, jotka on oikeasti todella hyviä biisejä, mutta silti niistä ei tapahdu mitään. Ja syy ei yleensä ole sen biisin, vaan se, että artisti edelleen ajattelee, että jos musa on tarpeeksi hyvää, niin jengi löytää sen. Ja mä voin sanoa, että ei todellakaan löydä. Spotifyhin tulee nykyään joku 100 000 biisiä päivässä, ja kukaan ei ole odottamassa sitä sun biisiä sinne. Nykyään artistin pitää osata rakentaa kiinnostusta, näyttää sitä persoonaa, promota, tehdä sisältöä, saada ihmiset välittämään. Ja joo, mä tiedän, että se tuntuu epäreilulta, mutta samaan aikaan mä oon nähnyt niin keskinkertaisia biisejä, jotka breikkaa, koska jengi osaa rakentaa hypeä sen biisin ympärille. Ja sit mä oon kuullut niitä biisejä, jotka on ihan älyttömän hyviä, mutta sitten ne jää sinne 300 kuuntelukertaan. Ja tää on ehkä tärkein asia, mikä uuden artistin pitäisi ymmärtää vuonna 2026. Koska